Tuolijumppa jatkuu. Tänään jumppatuokioon tarvitaan fölin kuminauha tai sukkahousut. Hei, tervetuloa jumppamaan. Tänään jumpattiin kuminauhalla. Laitetaan ensin kuminauha hetkeksi syrjään. Laita kädet vartalon sivulle ja pyöräytä hartioita eteenpäin. Rauhallisesti iso liike. Tee 4 kertaa vielä. Hyvä. Vaihda suunta. Vie taakse. Sitten voit ottaa kuminauhan. Lämmitellään vielä. Vie kuminauha selän takaa ja kainaloitten alta. Voit pitää sieltä kuminauhan päästä kiinni. Tai jos haluat hiukan enemmän sinne vastusta, niin ottaa vähän kireämmälle sen. Lähdetään nyrkkelemään vuorotellen. Ojenna käsi viistosti eteenpäin. Pidä selkävatsa tiukkana. Sitten voit ottaa vielä vähän kireemmälle. Tehdään rintalihaksia, käsivarrelihaksia. Tuo kädet sinne hartioiden olkapäitten eteen ja ojenna kädet eteen ja palauta hitaasti. Uudestaan. Kahdeksan menee vielä. Neljä jäljellä. Hyvä. Raavistele hiukan käsiä. Tuo nauha pois selän takaa. Voit laittaa nauhan joko toisen jalan tai molempien jalkojen alle. Tehdään ensin pystysoutu, eli vedä alhaalta ylös. Kyynärpäät nousee. Hartia ja yläselän lihakset tekee töitä. Neljä jäljellä. Kerta vielä. Ja raavistele hiukan käsiä. Jatketaan hauiskäännöllä. Voit tehdä molemmat samaan aikaan. Kämmenet eteenpäin ja tuot koukkuun ja ojen. Tai voit jatkata myös vuorotellen.
4 jäljellä. Hyvä, ja raavistele käsiä. Vielä jalalle liike. Laita ensin kuminauha oikean jalan alle. Nosta oikea jalka ylös ja ojenna ja koukista. Taas pystyt itse säätämään vastusta. Voit ottaa kuminauhaa tiukemmaksi, jos tuntuu liian löysälle. 2 jäljellä. Hyvä. Vaihda kuminauha vasemman jalan alle. Ja oje. Neljä viimeistä. Hyvä. Ja laske jalat alas ja ravistele. Kiitoksia paljon. Ensi viikkoon. Moi moi!